Meillä oli tänään tuotannon esimiesten koulutus täällä Härmässä ja päivän aiheena oli tuotannon tehokkuus ja tunnusluvut, eli tämmöisiä talousasioita käytiin läpi. No, mitäs teille jäi päällimmäisenä mieleen tästä päivästä? No, mulla ainakin vähän tuli lisäselvyyttä siihen, mitä tase tarkoittaa. Ja varmaan en tämä päivä oikein ymmärtänytkään, mitä se pitää sisällään, mutta nyt on vähän asiat paremmin selvillä. No, ehkä sellainen, joka tuli päällimmäisenä mieleen, niin on ehkä tuo talouden äärin niin kuin se tärkeys siinä, ehkä siinä firman pyörittämisessä, jota nyt ei tule ehkä niin mietittyä aina niin tarkasti, että mitä taseet ja systeemit kulloinkin tarkoittaa, kun niistä puhutaan, että mitä siinä on, mitä se niin kuin siihen firman tulokseen ja näihin vaikuttaa ja kuinka niitä lasketaan ja on nyt vähän perillä siitä systeemistä sitten itsekin. Kiitos.